Terve! Juomatehtissä olisi jaloviina sola. Aitoa jaloviinaa et solaa. Nonni, sieltä tylökki auki. No ei tuo kyllä herkulliselta kyllä tuoksu, mutta no, niin kokeillaan, ei maistuuko. No ei tämä ehkä hirmu hyvää ole. 5% tässä on alkumahollia. En ole kyllä jaloviinan ystävä sitten pätkääkään, enkä pekkaakaan. No kyllä tätä nyt jotenkin juoda pystyy, mutta ei se herkkua ole. Niin annetaan sille arvosanaksi 1/5. Ja tuohon onkin yhden tähden jaloviinaa käytetty, niin sopii hyvin. Noin, olokaahan ihmisiksi. Se on morjes.